Alright, takaisin talleilla. Bemari 330 Drifterin rakentelu jatkuu. Tällä kertaa ollaan lähdössä radalle tai ainakin tulevana viikonloppuna ja siihen liittyviä säätöjä tästä teen. Ei näistä lankavirityksistä sen enempää, mutta nyt kun perää on laskettu, siis mitä viime kerralla tuossa videolla kuvailtiinkin, niin se on laskettu vähän alaspäin, niin selvästi haritus on kasvanut reilusti takana. Vähän on ajanut semmosella ehkä semmonen muutaman millin kokonaisauraus mulla on ollut tuossa takana. Ja nyt kun tätä geometriaa on vähän muutettu, niin mä en halua muuttaa mitään kovin isoa, eli haetaan takaisin sitä aurausta. Mutta sen se kertoo kyllä, että jos nämä Bemarin perää, se on semmoisen sillä tavalla tuo geometria, että silloin kun jousitus menee tai auto menee pompussa alas, niin haritus lisääntyy reippaasti. Sen oikeastaan toi todistaakin, että se on niin paljon lisääntynyt. Mutta tässä ollaan jopa nyt ihan, kurkataan tonne alle. Nyt ne on säädetty niin, että ne on niin kuin nollaharitus tai nolla-auraus. Kun mennään tonne alas kurkkaamaan, niin se säätöhän tapahtuu, tää kynkän etupää on kiinni tänne koriin tämmöisillä levyillä. Ja tossa näkyy se, missä tuo levy pääsee liikkumaan. Niin kuin näkyy, ne on jo lähellä ääripäitä. Ja nämä levythän on niitä Swagierin spesiaaleja, jossa on lisätty tätä säätömahdollisuutta, mutta silti alkaa olla lähellä jo, että se saadaan se pieni auraus edes aikaiseksi tänne. Joka tapauksessa mä sen verran avasin että näkee, että siellä varmasti kyllä on. Siinä on vielä vähän säätövaraa, mutta ei mitenkään ihan valtoimenaa. Joo, yritetään lähteä liikkeelle aika samoilla säädöillä kuin aiemmin, että jos jotain muuttuu, jotain tuntuman muutoksia tulee autossa niin kuin radalla, niin ei tarvitse sitten alkaa arvuuttelemaan, että mistäköhän muutoksesta se johtuisi. Eli yritetään muuttaa ne yksi asia kerrallaan. Nyt meillä on spacerit ja perää madallettu ainakin, ja sitten siellä on vielä ne apujouset lisättynä. Eli siinä on kaikenlaista poikkeavaa nyt. Alright. No se ei nyt meinaa millään antaa sitten aurausta tai siis tänne taakse. Eli ne on nyt aika lähellä niin kuin suorassa, ja kun täältä katsoo täältä alhaalta, niin se ei ole aivan sen säätövaran tosiaan päässä, mutta se on varmaan käynyt sillä tavalla, että toi ruuvi, mikä menee tuosta puslasta läpi, niin sillä on varmaan ruuvin kanta täällä päässä ja se vapaapää ja mutteri tuolla toisessa päässä, ja se varmaan osuu sitten jonnekin koriin, eikä päästä sitä enempää sitten tonne päin. Tää ei mikään ihan nyt pikkujuttu ole, mutta ehkä mä otan tän nyt irti. Auto pitäisi tuosta tunkata, yrittää vääntää tää kynkkä alas tosta. Voi olla, että sekään ihan helpolla nyt tuu sieltä. Ja jos saataisiin se ruuvi käännettyä toisinpäin, niin tää homma helpottuisi. Se ei paljon aurausta tarvi, mutta selvästi se kyllä mun mielestä tarvii, koska tää niin voimakkaasti lähtee vetämään haritukselle aina pompussa sitä takapäätä, niin se ei ole ihan hyvä juttu. No niin, täällä auto alla nyt pudotin tämän kynkän, tämän etupään siis alas. Ja se mihin se tuolla nyt osuu, näkyyköhän sitä? Eli tuolla näkyy toi keskiruuvi. Ja se on noin päin, eli sen ei pitäisi viedä tilaa tuolla yhtään liikaa, mutta siinä ruuvista nyt näkyy, kun mä sovittelin ja painelin tuohon takaisin, niin eli se siihen pintaan hieroo. Ja käytännössä siis
se ruuvi vaan osuu tonne poteron reunaan ja se on sitä kautta sitten se säätövara loppuun käytetty. Eli täältä päästä nyt ei enempää sitä aurausta siihen saada mitenkään. Onneksi siihen nollaan nyt kuitenkin menee. Seuraava vaihtoehto tietenkin vähän nostaa kuitenkin jousitusta sitten. Mutta ehkä mennään tällä ja kokeillaan kuin käy. Pannaan toi säätövara maksimiin tosta ja seurataan tilannetta. Mä en oikein mitenkään saa sille tonne tilaa, koska muuten mä joutuisin niin kuin sahaileen tota korja nyt. Ja se on ehkä vähän liian massiivinen juttu tähän hätään. Nappasin vielä ton puskurin tosta pois, kun muistin, että tää oli vähän haasteena, että näistä, täällä on siis tämmöset, toinen puoli on vielä ehjä, niin Pemari-systeemi, että tavallaan se auton niin kuin ilma vaihtuu täältä, eli kun puhaltimella tuolta puhalletaan ylipainetta kabiiniin, niin se niin kuin täältä poistuu, mutta ongelma on se nyt tässä, että toinen puoli oli ainakin nämä läpät hajalla, ja sieltä tulee sitten aika paljon vettä sisälle, ja oikeastaan sitä kumimujuakin. Nyt tukin sen toisen puolen kokonaan, toistaiseksi vaan tuolla ilmastointiteipileen. Nyt oikein keksi siihen mitään, eikä kannata panostaa sen enempää. No sitten extempore puskuri kerran nyt oli irti, niin tästä varmaan arvaattekin, mikä tästä on tulossa. Mulla sattumalta tätä putkea, tässä on vielä turvakaarista niin kuin ylimääräistä, ja mä näin jostakin tubekanavalta tällaisen ratkaisun, kun on kyllästynyt siihen auton tunkkaamiseen, tai oikeastaan siihen, että se on niin vaikea alkaa olla tunkata matalaa autoa, mistä se tuolta pystyy nostaa. Kerran kokeilin jo nostaa tuosta pyöräkotelosta, mutta sehän menikin läjää. Niin jossakin joku tämmönen idea oli, että ihan tämä vakiopuskuri ja tästä putken kohdalta niin tehtäisikin siitä se 2 putkee tänne ja sitten tästä keskeltä suoraan alas törröttäisiin niin kuin alaspäin semmonen tolppa, mistä sitä voitaisiin nostaa suoraan. Se olisi ihan äärimmäisen kätevä tuolla radalla. Ja tietysti semmonen ehkä jossain määrin väliaikainen ratkaisu, että jos tätä autoa tässä nyt kehitetään, niin tännehän tietenkin kannattaa se putkiperä tehdä, eli sahataan koko tämä sisus pois, ja siinä vasta täytyisi olla tietenkin suljettu tehdä semmoinen tulipelti juttu siihen. No se on liian iso projekti, eli siihen me nyt ei lähetä, mutta katsotaan mitä tästä tulee. No siinä tuli putkiin sovitteet. Mä siirsin puskurista nyt nämä raudat tänne. Ja se idea oli tällainen, että tosta voitaisiin mennä ton puskurin läpi. Ja täällä olisi sitten se tunkkauspiste alhaalla. Eiköhän toi ole tarpeeksi hyvä toi sovite tossa jo, että voitaisiin ruveta hitsailemaan.
sellainen siitä tuli. Mä laitoin vielä tällaisen lapun tähän päähän, ettei tuo putken pää nyt uppoa siihen tunkin kumituuttiin ja taivutetut päät näin päin, että jos se sitten sattuisi jonnekin nyt, kun se on sillä matalalla perässä jonnekin traikureunaan tai jonnekin osumaan, niin se tosta niin kuin joko menisi niin kuin suksena, toimisi tavallaan suksena siinä ja menisi sitten ehkä, ei tarttuisi joka paikkaan. Tai sitten tietenkin voi käydä niin, että se tarttuu vielä pahemmin ton takia. Mutta joo, hyvin ihan onnistu nämä. Nythän nämä törmäysraudat tässä, nämä voitaisiin kokonaan leikata vaan pois. Tämähän on ihan ylimääräistä painoa ja sama tämä osa sitten putkesta. Sen mä vielä hetken pidän siinä, että jos näyttää, että tämä jotenkin ei ole tarpeeksi jäykkä tämä rakenne, että se jostakin nitkuu, niin mä voin totta kai lisätä tähän jonkun tukipisteen. Jotenkin mä uskon, että tämä kyllä tällaisenaan pitäisi riittää ihan hyvin. Mennään kokeilemaan, annetaan se vähän aikaa jäähtyä vaan. Näin se sitten siellä olisi niin kuin puskurin välissä. Kokeilin sitä jo nostaakin siitä ja se on kyllä erittäin jäykkä rakenne. Mistään ei nitise ja notkut paikat, että aivan todella hyvin onnistuu se nostaminen. Se on nyt ihan arvattuna toi korkeus, että otanko mä 15 senttiä. Teoriassa voisi niin kuin alemmaksikin laittaa ehkä, mutta en mä tiedä. Olkoon nyt siinä. Sitä voidaan tietenkin jatkaa, jos siltä tuntuu. Tuollainen palanen otetaan vielä puskurin alareunasta pois. Se on nyt semmonen ja ihan hyvinhän sillä näyttäisi auto nouseva, eikä se tuolta paljon näykää. Eli tähän korkeuteen saa ihan helposti. Ei nitise ja vääntyile eikä mitään, eli ihan hyvähän sitten tuli. Huomenna olisi lähtö taas radalle. Kello on about 6 illalla. Meillä olisi yksi kehityskohta, mitä pitäisi nyt kokeilla. Toi vaihdelaatikko siis pitää aika kovaa meteliä silloin, kun siis se on vapaalla ja antaa sen pyörii niin kuin kytkin ylhäällä. Sekä tuo vaihtaminen on niin kuin aika rouheeta. Se ei varsinaisesti rutise, eli siellä ei niin kuin tunnu, että hampaat iskisi vastaan, mutta jotenkin tosi semmoinen rouhea oloinen ja ei missään tapauksessa mikään nopea vaihtaminen. Ja jopa niin, että mitä mä tuossa aiemminkin sanonut, että nopeissa tilanteissa veto päällä, mä en uskalla edes lähteä vaihtelemaan vaihteita, kun ikinä tiedä mitä sieltä tulee ja löytyykö se vaihde vai ei. Ja todennäköisesti sorvaisin joku hampaat siitä tai tulisi jotain vaihdemissa ja sun muuta. Niin, ja musta tuntuu, että se vähän huononi jopa, ja mä en ole ihan varma missä vaiheessa. Siinä, kun lähtee etsimään netistä tietoa, niin löytää, että itse asiassa toi vauhtipyörän vaihtaminen tuommoiseen ultrakevyeen kovaa vauhtipyörään, niin se aiheuttaa yleisesti ottaen näissä laatikoissa semmoista rallatusta. Ja sitten samoihin aikoihin mä vaihdoin siihen siis tämän öljyn, joka on siis aivan oikea, täysin aivan oikea öljy, kun täältä lukee, niin itse asiassa vaihdelaatikon kyljessäkin lukee nämä. Tuossa on BMW MTF-LT-1, tää lukee tuossa laatikon kyljessäkin, eli siellä on nyt tätä täynnä. Mutta sitten netissä löytyy semmoista tietoa, että sinne kannattaisi tehdä ehkä joku semmoinen koktaili. Eli sekoitetaan sinne vähän paksumpaa tuommoista vaihteistoperäöljyä, jolla saadaan sitä viskositeettia kuumana vähän nousemaan. Se rallatus pitäisi vähentyä ja samalla ehkä jopa tuo vaihtaminen niin kuin käydä pehmeämmin. Niin lähdetään katsoa Motonetista sopiva öljy siihen. Tätähän siellä on muistaakseni nyt. Eli täyssynteettistä ja siihen koktailiin. Kai tätä pitäisi sitten lisätä. Täällä ei sitä varsinaisesti sitä Redlinea MTL ole. Katsotaan tätä. No niin, oikeastaan tuli 2 reissua Motonettiin. Mä otin nimittäin ensin siitä hyllystä tämän samaan, mutta ei tämä NS. Eli tämä NS tarkoittaa non-slip, eli mä otin sen lukkoperäöljyn. Ja siinä lukkoperäöljyssä on se
liekö siinä joku liukaste mukana, mitä tuossa nyt ei varmaan saa olla. Mutta näistä, ja sitten muuten, kun tämän Motonetistäkin tämän sivulta, ihan jopa Motonetti siellä sanoo, että tätä yleisesti käytetään vaihdelaatikkojen, eli tätä voi sekoittaa ja plantata muiden öljyjen kanssa, jotta saadaan vaihdelaatikkojen, muun muassa jonkun vanhojen Dodgejen manuaalilaatikkojen rallatusta vähenemään. Ja lisäksi sanotaan ja väitetään, että se voisi ikään kuin hidastaa synkrorenkaita sillä tavalla sopivasti, että saataisiin toi vaihtaminenkin vähän pehmeämmäksi. No se meidän sekoitussuhde tässä olisi nyt 60-40, eli me tehdään semmoinen koktaili sinne käytännössä niin, että 60% tätä, 40% tätä. Ja koska siellä on ihan uudet D4, ATF, niin mun pitää nyt vaan muistella, mikä oli se tilavuus siellä, ja mä luulen, että mä kokeilen vetää ruiskulla sieltä vaan pois tätä sen verran, että mä saan tilalle tätä tavaraa. Omista vanhoista videoista tietenkin löytyi hyvin, että paljonko sitä öljyä nyt sinne on laitettu, eli 1,5 litraa tuli laitettua sitä D4, ja jos me halutaan 60% nyt perävaihteistoöljyä, niin me pitäisi ottaa 0,9 litraa pois ja täyttää sitten loppuun sillä toisella. Eli meidän Finbulletti pelastaa. Tässähän on mitta-asteikko, sen kuvaa aletaan vetämään ja tällä saadaan varmaan koukattua sitä sinne vaihteistoon sen verran. Toivottavasti sinne alas, jos ei, niin sitten keksitään jotain muuta. Se on tuossa nyt kallellaan toi auto noin, että sitä ei ihan helpolla. No, katsotaan lähteekö se tulemaan. Okei, ruiskussa on nyt tasan 900 milliä. Taas tässä kävi vähän näin. On kyllä uskomatonta, että haisee todella pahalle tää öljykin. Eli nyt me dumpataan tää pois ja laitetaan tilalle saman verran No niin, siellä on nyt öljyt sisällä ja ihan yhtä järkyttävä sotkuhan tästä seurasi kuin viimekin kerralla. Ei siitä sen enempää. Laitetaan tulppa kiinni ja mä luulen, että kun ruvetaan ajaa tuohon traikulle autoon, niin se varmaan saadaan jo heti ensituntumaan, miltä se vaikuttaa. Ja taas kerran sama paikka. Tykkimäen moottorin rata. Vielä ei ole ketään paikalla. Tuossa oli puhetta, että jotakin ralliukkoja varmaan saattaisi päivän mittaan tänne tullakin. Eiköhän oteta omaa perusvarikkopaikkaa. Nyt ei ole vaan vesillä täkköä niin kuin yleensä. No niin, varikko perustettuna. 10 minuutin päästä alkaa tuo ajoaika tossa. Vielä ei ole tässä. On tuolla joku ralliporukkaa ja kulma tänne tulossa rokkiralli treenaajia. Eli viikon päästä on joku rokkiralli tässä, niin niiden kanssa täytyy vuorotella ja niitä varmaan useampiakin sitten paikalla. Paras lähtee heti tonne radalle, kun täällä ei vielä ketään ole. Päästään eka kertaa testaamaan, miten nämä vaikuttaako nuo spacerit tuohon käyttäytymiseen ja ehkä vähän uusia säätöjä ja mitä kaikkea, vaihelaatikon-öljyt ja tällaista pientä. Auto alkaa näyttämään jo huomattavasti paremmalta.
repäsyä tässä ajettu ja porukkaa kertynyt paikalle. Tuolla on rekkakuormallinen noita rockiralli-tyyppejä. Eli mä en oikein tiedä, onko se joku, se on varmaan vähän joku jokkistyylinen juttu. Ja joo, niin yhdet renkaat jo oikeastaan menikin tossa, eikä sitä tullut paljon kuvattua. Mut joo, se vaihelaatikon toiminta, täytyy siihen sitten tulla vähän juttua, miettiä sitä vähän myöhemminkin tossa, mutta ihan mielettömän paljon paremmin toimii. Se on aivan täysin toisenlainen käyttäytyminen sillä laatikolla. Ei se rallatus ihan täysin ole hävinnyt, mutta toi vaihtaminen ja kaikki paljon smoothimpi ja siis aivan mieletön ero. Ei olisi ikinä uskonut, että noin paljon vaikuttaa se öljyn niin kuin laadun muuttaminen tai se koktaili siihen. Sateen todennäköisyys piti olla aika alhainen. Sitten pientä piskottelua tai pisaraa tässä heittelee ja katsotaan kuin käy. Meneekö taas märänkelinajoiksi? Sadekuuroja taas odotellaan, että rata kuivaa. Hän on saanut heinää kylkeen. Pieni ihan maltillinen ulosajo. Täällä se ei silleen haittaa. Täällä ei ratahenkilökunta ala siitä ainakaan valittaa. No niin, nyt on taas takaisin kotiuduttu Tykkimäeltä. Nämä videot alkaa ja nämä reissut vähän toistaa jo itseään, niin ei viitti ihan hirveän paljon siitä sitä materiaalia ehkä tähän laittaa. Oli ihan todella suuri apu. Mä sain yhden kaverin mukaan, joka tuossa driftingissä vähän tuomarihommissakin on vaikuttamassa silloin tällöin, niin sain sen kyytiin ja vähän neuvomaan juttuja ja antamaan vinkkejä tuohon ajamiseen. Mä oon ehkä siinä pisteessä ton höntsäilydriftingin kanssa, että mä oon nyt niin paljon ajanut sitä rataa ympäri, että mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi sitten seuraavaksi oppia. Eli semmoinen höntsäily alkaa ihan sujumaan, mutta jotenkin täytyisi kehittyä niin kuin oikeaan suuntaan. Ja tää oli ihan loistohomma, eli kiitokset Tanelille siitä. Mitäs muuta? Niin, vaihdettiin tuohon vaihelaatikkoon tosiaan ne öljyt, eli tehtiin se koktaili sinne. Ja voin sanoa, että aivan täysin toisenlainen vaihelaatikko. Eli se melu väheni, ei kokonaan kylläkään poistunut, mutta se väheni, se vaimeni ja tuo vaihtaminen muuttui niin kuin paljon pehmeämmäksi. Se ei vieläkään ole ihan hyvä, mutta siihenkin on, niin kuin mä luulen, että siihen on tiettyjä juttuja, mitä mä voin kokeilla vielä. Yksi on niin kuin ainakin se, että kun mä vaihdoin jarrunesteet tähän ja ne käyttää yhteistä säiliötä, tuo jarrunestesäiliö ja kytkinnestesäiliö, niin mä en missään välissä käynyt läpi tätä kytkin puolta, eli mahdollisesti siellä voi olla ikään kuin sitä vanhaa nestettä. Ja lisäksi jostain se vuotaa tämä kytkimen, mahdollisesti se sylinteri tai tavallaan se ei vuoda, vaan se letku, mikä tulee tuohon eli tähän master-sylinterille, eli täällä lattialla näkyy tätä öljyä vähäsen, niin se voisi olla yksi syy, minkä takia se vaihtaminen on niin kuin karkeata. Eli kun mä potkaisen kytkimen pohjaa, niin se voi olla, että se ei niin kuin kunnolla reagoi se kytkin eikä irrota ihan niin nopeasti. Ja sitten mä repäsen vaan sitä vaihekeppiä ja se ei oikein niin kuin mene kunnolla. Niin se voisi olla yksi syy. Ja sitten voisi katsoa ehkä vähän niitä putkia ja linjoja siinä, että onko se kaikki kunnossa. Mä silti uskon, että se kyllä irrottaa loppuviimeksi on panee pohjaan, niin se irrottaa sen kunnolla, mutta välttämättä ei ihan niin kuin mä kuvittelen, että se tekee. Eli se voisi olla semmoinen, mitä me tehdään tässä seuraavaksi. Tätä kytkin asiaa on tässä selvitellyt ja olen kyllä aiemmin huomannut, että tänne tulee, niin kuin tätä nestettä tulee vähän tänne lattialle. Jotenkin mä jostain syystä kuvittelin, että se on tuossa on tää pääsylinteri, että se olisi tuolta, kun tulee tuo letku tuolta säiliöltä tähän, että se olisi se, joka siinä vuotaa, mutta nyt kun sitä katsoo, niin kyllähän se on täältä asti niin kuin kostea, eli se on tuo sylinteri
joka sinne vuotaa. No se on niinku toimiva toi kytkin kuitenkin, eli ei vielä avata sitä tarvita pois, vaan täytyy mennä vaan etsimään nyt uusia osia. En tiedä saisiko ton koko sylinterin vaan uutena vai myydäänkö niihin jotain korjaussarjoja. Tämä moottoritila on päässyt tässä rakennellessa aika likaiseen kuntoon ja oliko se kovin puhdas kyllä alkujaankaan. Koitetaan sitä vähän pestä ja puhistella. Monihan näyttää noilla videoilla vetävän suoraan painepesurilla vaan. Ja kai se muuten sen voisi kestääkin, mutta mulla on täällä kuitenkin tää moottoriohjaus Ekukin on täällä tällä tavalla suojaamattomana ja tosta ainakin siitä mä tiedän, että kannesta menee kyllä vesi heti sisällä, jos se siihen vaan roiskuu, eli sinne ei ole oikein minkäänlaista suojausta. Ja täällä on paljon liittimiä ja semmoista. Voisi sen kestää sen painepesuripesunkin, mutta lähdetään nyt kokeilemaan. Eli tuossa meillä olisi paineilmaa, jarrukliineriä, vanhaa hammasharjaa ja tiskiharjaa ja sientä ja jotain riepua ja sitten tuossa pullossa kuumaa veteen lantrattuu tämmöstä jotain halpaa tehopesua. Niin katsotaan, jos tää on lähtötilanne, niin millaiseksi saadaan toi? Siitä saatiin lopputulos. Aika paljon parani. Ehkä vähän noita johtoja kannattaisi vetää nippuun paremmin. Siinä on paljon ylimääräistäkin. Trodolta saatiinkin pikaisesti paketti. Siellä pitäisi olla se kytkisylinteri. Katsotaan. No sieltähän se. Eli tää on niin kuin oli halvin ensimmäinen merkki, minkä mä tunnistin sieltä. Eli loput sitä ennen muutaman kympin osat oli sitten jotakin no name tai ainakin mulle tuntemattomia. Ei ihan maailman helpoin paikka kyllä. Toi varmaan olisi kätevin toi penkki tosta ottaa pois, mutta kun ei millään vähän laiska, niin ei millään jaksais. Eli se on tuolla. Tiedä näkyyks? Tuossa on se. Tuossa näkyy tuossa peilissä nyt se letku. Ja se letku tuo siis sen nesteen ja se tulee tästä, eli se on yhteinen säiliö ton jarrunesteen kanssa. Niin tän letkun varmaan tohtis puristaa sen verran tosta kasaan, ettei tää koko nestesäiliö nyt tyhjene, kun mä sen toisesta päästä sen letkun irrotan. Pitää varovasti laittaa, ettei murjota tätä letkun pilalle, mutta sitä kun tuosta puristelee, niin se varmaan aika nätisti menisi lyttyyn. Noin. Ei ole liian tiukasti puristettu, että ei pitäisi vaurioittaa letkuun, mutta pitäisi ehkä ne nesteet. No niin, siellä
olisi muuten kaikki asennettuna, mutta näkyisikö tuosta nyt, niin tuolta, kun mä tätä pedaalia tässä laitoin, niin heilahti joku holkki alas ja se meni varmasti tämän lattialevyn tonne alle. No sieltähän se löytyi. Tärkeä juttu. Tuonne se menee ja siihen perään tulee sitten siis tää kiinni. No, tuleepahan putsattua noi öljyt tuolta lattialta nyt pois tai nämä jarronesteet, mitä tänne on levinnyt. Nyt kun tää penkki tässä on irti, niin tehdäänpä samalla. Nyt pääsee paljon helpommin tähän käsiksi. Tää on siis tää sammutin ollut tämmöisellä todella naurettavalla tarrajutulla tässä kiinni. Ja mä oon sitä vähän pelännyt, että jos tän oikein kunnolla ajaisi ympäri tän auto, niin tää ihan tosi helposti olisi sylissä tää sammutin tässä. Niin siihen on nyt sitten ihan vähän niin kuin sääntöjen mukaiset. Katsotaan nyt Lautamäki Motorsportti toimitti, eli 2 metallipannallahan se kuuluu siinä olla kiinni. Ja nämä pitäisi mun muistaakseni olla jopa ihan tolle sammutin koolle. Nämäkin muuten pitäisi käydä tarkistuttaa. Tämmöisiä kostaa 20 sammuttimia Piltemasta, ei Piltemasta, kun tänne Motonetista ostettu. Niin, no mulle siitä jo heti valitettiin, että näähän on vissiin heti valmiiksi jo niin kuin pitäisi välittömästi mennä tarkastamaan, vai miten toi nyt menee? 2021. Oliko se niitä, toi oli vielä kunnossa ja tääkin on uusi sammutin. No joo, ne katsoi sen siellä, että näissä oli jo leimat kai vanhoja heti välittömästi. Vähän ilkeitä myyä semmoista tuotetta, joka on välittömästi vanha. Mutta joo, meillä on tuossa naapurissa sammutinhuolto, niin sieltähän me saadaan uudet leimat noihin. Niin ja tarkemmin katsottuna, niin eihän toi olekaan niin, että se on tarkastettu 2021 heinäkuussa vaan että huolto on suoritettava 2021 heinäkuussa. Eli se on jo myyntitilanteessa ollut lähes vuoden vanha. Sellaiset kiinnitykset siihen saatiin nyt, eli metallipannat, ja nyt sen pitäisi olla sitten ihan jopa semmoinen hyväksytty, että tuolla voitaisiin saada auto katsastettua kisoihinkin tarvittaessa. Kytkintä yritin tuossa ilmata tällä alipaine ilmaajalla. No, tulipa ainakin ne nesteet nyt kirjoitettu läpi sieltä, mutta ilmat ei poistunut. Tietenkin kaivelin vähän sitten ohjeita, miten se olisi helpoin nyt ilmata. Niin semmonen vinkki, törmäsin siihen vaan, että tätä kun vaan semmonen 100 kertaa tuossa rauhassa painelee, niin sieltähän se kytkin löytyy vaan sitten ja tuntuu siltä nyt ihan täydelliseltä, eli ilma poistuu sieltä. Käydään laittaa se suojahattu vaan sinne ilmaruuvin päähän ja pudotetaan auto alas. Testaa sitä kytkintä varmasti vielä niin, että se irrottaa kunnolla, eli nostaa vähän peräilmaa ja käynnistä autoa ja pyöritän renkaita ja kokeilen, että varmasti pysähtyy. Tässä kun tämän kytkimen kanssa täällä autoalla on, niin on pitänytkin tarkistaa, että onko tämä asennettu ylipäänsä oikein päin tämä kardaanissa oleva kumijuttu. Ja ohjeiden mukaan nämä nuolet pitäisi niinku osoittaa aina tänne suuntaan, tänne kardaanin suuntaan. Eli tässä kyllä näyttäisi, että tämä on väärin täällä. Mahdollisesti nämä pultitkin pitää tarkistaa, kummin päin nämä edes kuuluisi olla täällä. Sillä luulisi tuossa olevan jotain merkitystä. Joten kokeillaan, saadaanko tämä juttu irti ilman, että koko kardaani tarvitsee tuosta irrottaa. Eli tällä tavalla se oli, ja meidän pitäisi kääntää näin, että nämä nuolet osoittaa aina tänne laipan suuntaan. Eli nyt se pitäisi olla
Nyt se pitäisi näin olla oikein. No seuraavaksi rengaskokeiluun tuli sitten kormoraanit. Eli 94. Nämä on niin vähän korkeamman kantavuuden. En tiedä onko siinä vähän jäykempi kudos tai jotakin. Tuskin vaikuttaa tuohon munnajamiseen. Mutta nämäkin on tuolla V-nopeusluokalla. Eli vähän niin kuin hitaampi. Mutta viime kerralla mulla oli ne, en nyt muista edes minkä merkkiset ne oli, mutta se nyt varmaan tällä videolla tässä tulee mainittu jossain välissä. Ne oli myös sitä V-tä, niin oli selvästi liukkaamman tuntunut jotenkin ajaa, semmoinen pehmeä meno, niin on sillä selvästi joku vaikutus tuossa, että mitä korkeampi se nopeusluokka on, niin se pito paranee. Eli tää voi olla ihan hyvä mulle tää V-nopeusluokka. Nyt en osaa sanoa kyllä sitten kestävyydestä, että tuliko siinä yhtään nyt enempää kierroksia. Täytyisi varmaan ensi kerralla vähän laskea oikein sitä. Kormoraanien lisäksi täällä on sitten jotain ihan random Tomcattia, 91 W, ja mitäs täällä on? Mikä tämä nyt oli? Täällä on Nankangia, 94Y. Eli nämä on nyt nämä on niinku siis nopeet. Eikö tää Y nyt ollut ihan se nopean nopeusluokan? Voitaisiin ottaa, no en tiedä mitkä otetaan tonne seuraavaksi mukaan ratapäivillä, mutta seuraava setti olisi tarkoitus vetää Pesämäellä, jos sinne nyt päästään, niin ensi perjantaina, nyt on maanantai, niin siellä olisi Drift Madnessit ja tähdätään sinne. Alright, laitetaan Pemu kyytiin traikulle. Huomenna startataan aamulla kohti Pesämäkeä. Okei, se on perjantai 12. elokuuta. Vähän yli 7 aamulla. Lähdetään ajelemaan kohti Pesämäkeä. Toivottavasti muistu kaikki nyt mukaan, mitä vois tarvii. Ja pitää toivoa, että se kytkin toimii. Se oli vähän outo se kytkin, ei sieltä ehkä ne tullut ne ilmat kaikki pois. Eli se toimii, kun sitä pumppailee muutaman kerran, mutta sitten kun se seisoo, niin se onkin niinku vähän pehmeä. En tiedä, joudutaan ehkä ilmaamaan sitä tuolla radalla sitten. Alright, lähdetään ajelemaan. Alright, sitä saavutaan Pesämäelle. Aiemmin mä oonkin vaan toisten videoiden läpi tätä paikkaa kattellut ja nyt eka kertaa sitten itse paikan päällä. Katsotaan minne tänne päästäis. Ihan vähän jännittää, miten lähtee Pemu kulkemaan. Tää on varmasti paljon nopeampi rata kuin ne, missä mä oon ollut. Eli Kaanaa ja Tykkimäki. Ainakin paljon porukkaa täällä. Okei, katsastus on tehty ja läpästiin ja saatiin siitä tarra lasiin. Voitais mennä radalle. Käydään tuossa eka vilkaisemassa vähän aitojen takaa, miten se tosta rata menee, miltä se näyttää, niin lähdetään kokeilemaan. Elikkäs sieltä radalle sisään ja sitten lähdetään kiertämään myötäpäivää ja pitää ajaa pari kierrosta varmaan. Katsellaan ainakin noin ratojen kulmat, sen on oppinut, että
kunnolla kun putoaa radalta, niin siinä saattaa olla vaikka parikymmentä senttiä tiputusta ja äkkiä auto hajalla, niin vaaran paikat käydä selvittää ja vähän lämmitellä renkaita. Vähän jännittää. Lähdetään kokeilemaan. Eka tajut ajettu ja parinkin ekan jälkeen alkoi bensa haisemaan ja pysähdyinkin vielä käymään tuossa varikolla, mutta en löytänyt mitään vuotoja. Ajattelin, että se varmaan joku toinen auto, mutta eiköhän mulla tää kiristämättä vaan kunnolla, kun tää näyttää, että täältä on ainakin valunut suoraan. Tää katsoo, että ne letkut on kiinni ja toi ei ole ihan hyvä juttu. Uudet nankangit aika herkästi kans lähtee lastuamaan. Aloin tuossa merkkaamaan vähän tukkimiehen kirjanpitoa suurin piirtein montako kiekkaa näillä mennään. Näillä oli 2 alla ja näillä 4. Vähän jo treeniä alla. Ne clipping pointit on kyllä aika vaikeita vetää, ettei mikään helppoa ole.
Näin päin näytetään rataa ja pitkä ja nopea ja loiva mutka, niin teho ei riitä kyllä pyörittää renkaita enää siinä, mutta muuten tuo syneroosuus pysyy nyt jotenkuten hanskassa. Joo. Käydään vetämässä jotkut makkaraperunat välissä tässä ja pidetään vähän taukoa. No niin, makkaraperunat on vedetty ja tomketit on saanut jäähtyä niin paljon, ettei tarvinnut vaihtaa ja siinä tukkimiehen kirjanpidolla vähän merkkejä kauanko kestää. Yllättävän hyvin. Meillä on kuitenkin 6 kiekkaa ja mitkä mulla oli aiemmin tossa ne nankangit, missä on se 4 kerrosta, niin näähän on jo lähtenyt lastuumaan. Pikku purkkaus konepelli alle, kaikki nesteet pysyy sisällä, mitään ei vuoda, mikään ei keitä ja kytkin toimii hyvin. Että ei muuta kuin lähdetään taas ajelemaan. Nyt taas löytyy hyvät renkaat. Tomketeissa on alla 13 kovaa kiekkaa. Ja ei vielä ollenkaan pahan näköisiä. Totta kai nämä on jäähdytetty aina välissä. Nyt ne on aivan kuumat. Ja luulin, että nämä on nyt tää on niinku viimeistä viedään, mutta näillä vielä ajaa. Kun taas näissä, mitäs nää nyt oli merkiltä, nankangit, näissä on 7 kiekkaa ja nääkin on välissä jäähdytetty ja vaihdettu, eli ei ole ajettu putkeen. Niin joo, tomketi ja tää on niin kuin 94 kantavuusluokka ja nopeusluokka W. Vaikuttaa kyllä hyvältä. Ollut joka euroarvoinen. No joo, nankangit kesti vielä aika hyvin kyllä vielä, ainakin varmaan pitää kokea laskea noista videoilta, mutta varmaan 6 kovaa kiekkaa, eli mielenkiintoista. En tiedä, onko tämä rata ja asfaltin pintakin vähän erilainen sitten, että miksi renkaat kestää vähän niin kuin paremmin täällä. Mä oon käytännössä 2 uusilla renkailla tässä mennyt koko päivä ja mä käyn vielä ajan nämä tomketit loppuun, ellei se jotain ravistamista ja jotain pomputtamista niistä tuntuu olevan, että jos ne vielä on kunnossa. En tiedä, onko vanteet kierrot tai jotakin, mutta toivottavasti ei. Eli vedetään noin loppuun ja päivä alkaa olemaan sitten paketissa. Tällä alkaa nyt päivä olemaan täys. Mielettömän hyvä rata. Vähän nopeutta saatiin siihen hommaan ja täytyy olla kyllä vähän varovainen, ettei heti hajota autoa, eli siinä iso riski semmoseenkin. Ja viimeinen rengaskin. Nytkin nämä renkaat kestää aivan mielettömän paljon paremmin täällä. Olen käyttänyt kun 2 paria uusia renkaita ja siis todella monta kierrosta. Sai ajaa kyllä ihan sydämensä kyllyydestä ja siis kymmeniä kierroksia varmasti meni. Täytyy oikein vähän laskea, koska on kiinnostaa, että varsinkin nämä tomketit kestävät ihan todella hyvin. Mutta lyödään kamat nippuu autot raikulle ja lähdetään kotia kohti. Tästä on se 4 tuntia vielä Espooseen ajamista, niin kello alkaa olla semmoinen 6:30 nyt. Niin joo, voitais lopettaa tää video kyllä tällä kertaa tähän. Tässä on aika paljon materiaalia tullutkin jo. Kiitoksia katselusta. Nähdään ensi kerralla.